Laurallakin on tämän buffikaulalla. Joo, sen verran kylmä kuitenkin. Mä tarkoitan, että tämä on hyvä ottaa mukaan niin sanotusti. Että siis pakko on oikein kylmin kierros, mitä ikinä pelannut. Ei voin olla. Oli. Ei voin olla. Ei voin olla. Ei, mikki, siis ei asteille. Kyllä mä nyt käynyt jossain 25 asteessa pelaa fribaa, mutta ei se ollut läheskään niin paha. No ei, kun sulla on varmaan ollut kato vähän eri tavalla vaatetta. Ei, mulla oli nää. Näitä ei olla ei mitään. Toi ei mulla ollut. Etkin kai niitä jätkiä, kun mittäneet kädessä. Joo. Yhdellä on yhdellä Tsemppi. Kiitoksia. Tsemppi. Soronaa. Samoin. Ja linssiä edellä. Tsemppi. Hei, ottakaa pohtia vaikka. No niin. No niin. Tsemmi, moi moi. Moi moi. Voisi ottaa joku koonti ajatuksista tältä päivältä. Haluatko syödä eka? Ehkä mä voin ennen ruokaa tossa. Tässä vähän se höpöttää. Eikä siinä muuta kuin, että ei oo toi vesi vielä ihan semmosessa tikissä, että sais jonkun kokonaisuuden tuo golfkentällä hiottuu. Mutta mä pystyn mulla kaikilla rasvoilla sun muilla saamaan sen semmosen kuntoon, että siinä ei ole mitään niinku tuntemuksia, kun mä lähden pelaamaan. Tuon sen aamulla ja illalla sitten. Niin, niin alkaa särkeä. Niin, ja sitten siinä on sitä samaa, että kun se rasitus tulee niinku liialliseksi, niin sitten alkaa nuo sormet tieksi vähän tälleen nykiä. Ja sitten kyllä mä tunnen ihan tuosta niinku käsivarressa sitä samaa kipua. Aika paljon vähemmän heittänyt, kun nuo pojat täällä. Koittanut pitää vähinnä noita heittomääriä, mutta ilmeisesti siinä tulee kuitenkin vielä aika paljon sit rasitusta, vaikka koittaa säästellä ja tämmöstä. Vähän tuntuu samalta toi käsi kuin silloin EM-kisoja ja SM-kisoja aikaa. Mut nyt on onneksi pari viikkoa breikki. Varmaan viikon pitää ottaa ihan täys niinku lepo. On tuossa kolme isoa kisoa vielä, se Majori ja Jonesporo ja DDO. Nyt vaan harmittaa. Mut kyllä täällä voi niinku nauttia kaikilla muilla tavoilla tästä niinku reissusta, tukea vähän poikia ja kuskailla niitä ja olla semmosena isänä niin sanotusti. Ja koittaa jesan niitä. Onneksi on se pari viikkoa nyt tauko. Kyrpä. Ja siis se sama juttu käsivarsi. Voi. Mä ajattelin, että nyt on ehkä järkevi hetki laittaa peli poikki ja huudeta sinne Champions Cupiin asti. Niin on hyvä aika. Enempi aika ja sit sais niinku no peräkkäin sinne viikonloppuun, niin kolme pikaisen. Niin siinä on hirveästi aikaa sitten huilata siinä välissä. Nyt niin. Tänään kasi vaikka ryötti sen avauksen. Ennen heiti vähän se, mikä se on missä se mandu. Aa se. Heiti aika lailla yli. Joo. Sitten mä oon kattomaan. Sitten mä sanoin, että joo, että joo, mä tiedän, että menee eka lähellä. Sitten mä ajattelin, että ei oikein voi olla mitenkään. Ei sitä voikaan, se on ihan totta. Meidän ryhmässä kaikki pommitti sen. Oikeesti. Mulla on Esra ja sitten Aaro Kosonen ja joku justi. Ai Kossake. Niin. Kossake. Kossake. On kyllä varmaan Esrakin tykittänyt jokin putin tässä. Ei tykittänyt. Meillä, siinä oli suora vastaana, niin meillä kaikilla lailla kiekot ei lentänyt mihinkään. Ne meni sinne oikein. Ja sit ne vaan, oh. Sit kaikki oli aksekkaan lentä. Sai 70 tai 50. Tässä on tämä meidän putkityyli. No ai niin jo, eilenhän tätä harjoiteltiin. Aika hyvä on. Hyvältä näyttää. Mä lähten liikaa takkaan alhaan.
semmoinen hyvä zooni päällä koko ajan, mutta... Mä katsoin sun ihan kohtuullisesti. Joo, ja sitten mä sain hyvin putteja sisään, ei ollut yhtään semmoista niinku... Oli niin normaalia pelata taas, kun ollaan voi. Semmosta niinku kuuluu ollekin, mutta sitten... Tää nyt vähän hidastaa tahtia, mutta... Minkä sille voi? Ensimmäinen kunnon injuri, en oo ikinä ottanut kisassa. Yhden kerran ottanut aikaisemmin Denfi, mutta sekin oli vaan, kun oli keuhkokuumeisakaan kierroksen ja meni pelaamaan. Joo. Nyt on niinku hän legit eka niinku Denfi. Mitäs Lauri? No ei oo oikein sanoja. Kyllä mä katsoin, kun Väinö tuolta kärrättiin tuolla kärryille, tiesi, että puolet väylistä on pelattu, että nyt ei hyvä heilu. Toivotaan, että saadaan jalka kuntoon mahdollisimman pian. Entä oma kierros? Alkaa lähteä noin tunnin päästä. No, hyvä fiilis. Putti tuntuu paremmalta kuin koskaan ja lähdetään haastamaan sillä tahilla, että huomenna pelataan kärrikortissa. Se on tämän päivän tavoite. Kiitos. Kaliforniassa, jos on tämmösiä ruuhkia, niin oikeesti moottoripyöräilijät vetää noista väleistä. Joo. Niitä varmaan harvoin kuolee siihen, kun joku päättää yhtäkkiä vaan vaihtaa kaista. Oletko nyt kertoa, miten meni? No meni vähän paremmin 10 pöröä ja yksi tuplapokilli 8 alle. Se on ihan hyvä kierros. Huomenna vielä vähän paremmin, niin eiköhän tässä ihan hyvä saada vielä. Jes. Takas tuli jo. Kerrotko tuomioon? No, siis kävin röntgenissä. Ei mitään tietenkään, se nyt oli tiedettävissä. Elikkä toisen on ihan turha käynti siinä mielessä, että niin, koska se nyt tiedettiin, mä pystyn kävelemään radalta pois, niin arvatenkin siellä ei ole varmaan mitään murtunut. Niin maanantaina magneettikuvia ja katsotaan sitten, että onko siellä jotain mennyt pahemmin, mutta tällä hetkellä ainakin ei ole mustelmaa jalassa, niin se antaa vähän hyvää osviittaa, mutta en mä tiedä kuinka positiivista meidän fysioterapeutti antaa tälle diagnoosille. Ilka. Haluatteko te purkaa teidän tuntemuksia tältä päivältä? No ei, kai siinä. -2. Eilen oli 2 hettoa parempi tulos. Mutta niin kuin tänään tuntuu, että palasin niin kuin tosi paljon huonommin kuin mitä eilen. Et sinällään ihan positiivinen juttu, että tulos on vaan 2 heittoa huonompi. Mutta oli sillä vähän hankala päivä. Ei oikein, ei oikein ollut sillä mitään kauhean loistokkaita hetkiä. Et sellainen niin kuin ihan perussolidia, -2. Pöydä ja muutama pogi. Ihan ok. No tuloksellisesti ihan jees, -6 tänään, sama kuin eilen. Heiti aika hyvin, että ei siinä mitään ongelmia, mutta tulee 15 vähän liputtamassa pirdiä ja otin vaan 7, niin se jäi vähän harmittaa. Että putteistanssa enemmän sisään. Tämä on vaan sellainen rata, että tulee hirveästi sellaisia ringin reunaputteja, jotka aika kriittisiä tuon tuloksen kannalta, niin toivottavasti huomenna saisi niitäkin vähän tehtyä lisää. Kyllä minä olen Mato. Ja Väinö Mato ja Lauri Mato ja Luukas Mato ja Niko Mato ja Lokki Madot. Mato kasa. Nikke pisti niitä ringireunalta. Mutta ei. Siitä tuli hyvä kierros. Aina jos näkee kori. Mitä se Nikke sanoo? Tai jos kori näkee, niin oli hyvä käppi. Kun näki vaan kori, niin pystyi vaihtamaan. Niin se on. Up to the green. We just cut to the tree. Luckily, they are not in California or Arizona. She is not going to get too metered for that. Boy, this is going to be a little workout stuff. Osu täydellisesti. Go to the backside. Mitä eri? Se varmaan veti milliin tuo. Oh. Tää on lopulta. No tuo on lopulta. Pitkän pajan pitää.
Yeah, this is the cushion she needs now. No niin, heido. Heido. Ja sä menet lukeen kädet. No niin, Semi. Tuolla se on. Toi sinipaitainen tuolla vasemmalla. Zoomaa vähän. Oletko zoomaa? En mä vielä zoomana. Kyllä se tosta näkyy varmaan. Joo, kyllä se näkyy. Noin. Nyt korin takaa. Erikoinen tyyli. Aja on. Puffi on muuten vieläkin tuolla keskellä pelto. Puffi? Niin. Jotenkin mä se eilin. Joo, sama mistä. Oikein. Tämmin paa. Pitääkö hakea? Okei. Sidearms, I gotta use my roller in my hand. It's working great. Meni huonosti. En selittele. Olin huono tänään. Ei muuta. Nyt syön ruokaa. Se on ihan oikein. Se oli kyllä niinku tyhjentävä. Entä oh. Lukas? Entä vessa? Päivän ensimmäinen kulateri. Tos noin yks palauttaa. Sitten pommi. Tää on nyt sit sitä... Lauri, voit kertoa fiilikset vielä nyt tässä no, nopeasti. Kun mä oon tässä se ei ollut mun tavoite tässä. Lauri kertoo myöhemmin. Okei, varmaan saa muistettiin kuvata myöhemmin nämä fiilikset. Mä en voi kertoa, mitä kaikki se on tänään tehnyt. Tää päivä oli hyvin tuottava. Mä voitin 4 eri gymiliideriä Pokemonissa ja katsoin, kun pojat melkein voitti kilpailuitteen. Kiitoksia ja seuraava jakso.